Jag var ung, jag var frisk. Det var brist på arbetskraft när jag kom till Sveriges land. När vi kom till Sveriges land. Sära mer börjare, hamburgare, urinvånare, kansalaisen meraburgare. Tervetuloa tänne. Tervetuloa, välkommen hit. Det verkar vara mycket folk här. Jag tror att det var gratis inträde. Men så här tidigt, jag har ännu aldrig kommit för sent. Jo, jag heter Halstas Hilda. Oma suku Raakarotu. På svenska med flicknamn Råras. Och jag har erfarenheter om livet. Jag har pojken i lumpen när pappan föddes. Det var så roligt att få komma hit och gratulera den här 60-åriga finska föroreningen. Rappis, rappis. Jo, och sen att jag fick komma hit och berätta lite grann om oss finländare, vad vi håller på här i bergen. Och jag brukar alltid ha sex. Sex olika punkter. Mistä minä puhun? Joo, nyt täytyy varmasti soittaa pieni fanfaari tälle Suomi-seuralle. Ai, mutta mun täytyy ottaa tää takki nyt pois. Sitten ei se käy soittaa mitään tää takki kanssa. Mulla on vaan nämä vanhat vaatteet täällä, mutta ei suokaa näin olla sama hame sullakin on. Ei sitä aina jaksa uutta ostaa, joka kerta. Sekä finnit, päässä tiukat pinnit, istuu jälleen juhlimassa seuratoimintaa. Kun täällä paras kärki, ei puutu edes järki, kun suomalaisten juhlat jälleen vauhtiin pamahtaa. Soitetaan, sampa! Vaikka rampa, melkein joka toinen suomalainen täällä onkin. Mutta niin se vaan, kuulkaa, on.
että ruma ei ole ruma ja kaunis ei ole kaunis, kun sitä tarpeeksi kauan kattelee. Sano, Aku Korkkonenki Siiri Angelkoskesta. Onko sulla muuten kaikki omat hampaat yläilmassa? Perseen takaa. Ja vielä se kuulosti tutulta.